Arvoisa kohta lakitettavat ylioppilaat, teidän läheisenne, rehtori, opettajat ja muu henkilökunta sekä läsnäolijat. Tällaisella hetkellä tuntuu, että mitä sanoa ajattelin, niin on juhlapuheissa jo useasti sanottu. Siitä huolimatta en harkinnut hetkeäkään, kun tällaista luottamustehtävää minulle tarjottiin vanhemman tai huoltajan puheen pitämisen tiimoilta. On ilo ja suuri kunnia jakaa muutama sana ja ajatus tai miete kanssanne, sillä nyt on juhlan ja kiitoksen aika. Usein sanotaan, että tulilasista näkee enemmän kuin peruutuspeilistä, mutta hyvä on vilkaista välillä peiliäkin. Referoiden kuuluisaa kenraalia: ei voi rakentaa tulevaisuutta eikä elää nykypäivää, ellei tunne menneisyyttä. Tällaisena juhlapäivänä on hyvä katsoa tätä vuosituhannen alkua, joka on täyttynyt teidän ylioppilaiden kasvuna tähän juhlapäivään. Me vanhemmat olemme eläneet kanssanne tätä kasvun aikaa. Olemme kokeneet teidän syntymän ihmeen, nähneet kun voiton riemuisena nousette omille jaloillenne ja huomaatte näkevänne maailmassa uusia ulottuvuuksia. Olemme kokeneet myös sen, kun pudotitte kaukosäätimen WC-pönttöön tai olette vetäneet pöytäliinan mukana kaikki pöydällä olevat astiat lattialle. Kaikilla varmaan erilaisia muistoja, jotka nyt tuntuvat jopa huvittavilta. Monia ilon hetkiä olemme kanssanne kokeneet, kuin myös kyyneliä vaihdettu. Olemme yhdessä kokeneet, että maailmassa on monta ihmeellistä asiaa. Olemme hämmästelleet ja kummalstelleet, miksi siilillä on piikit ja linnuilla on höyhenet, mutta pupu ja orava ovat saaneet pehmoiset turkit. Miksi muurahaiset aina rakentavat, vaan eivät saa koskaan valmiiksi? Emme ole vanhempina edes elämän kokemuksen vahvistamina näihin kysymyksiin aina vastauksia pystyneet antamaan. Olemme saatelleet teidät koulutielle, joka nyt saavuttaa yhden etapin. Vaikka tuntuu, että iltasatu on vielä kesken. Elämä on teille ja meille vanhemmille jatkuvaa uuden oppimista ja sopivasti vanhan poisoppimista. Tällaiset juhlat saa aina miettimään, että miten lyhyet ovat nämä hetket. Pois kiitää aika lapsuuden, mutta vanhemmuus ei lopu koskaan, ei edes ylioppilasjuhliin. Me vanhemmat ja opettajat olemme tyrkyttäneet teille monenlaista oppia, joita olemme muka pitäneet tärkeänä. Historian tunnilta tutut Marco Polo ja Christopher Columbus tekivät vuosikausia kestäneitä tutkimusmatkoja, jotka me kuljemme nyt muutamassa tunnissa. Mutta näemmekö maailmaa yhtä paljon? Fysiikassa tuttu Isaac Newton pohti ihan oikeasti miettimiskammiossaan asioita, joita pidämme tänä päivänä itsestään selvinä. Päädymme kuitenkin aina siihen, että elämää ei voi opettaa, vaan sen voi vain oppia elämällä, ja se on meille kaikille sen arvoista. Opintosuorituksena on merkittävä ja juhlan arvoinen, mutta toisaalta vain pieni kierros elämää. Roolit ovat vaihtuneet. Te ainakin yritätte opettaa meille, mikä on Instagram, TikTok, WhatsApp tai Snapchat. Tai mitä se sisällön tuottaminen ylipäätään onkaan. Facebook taitaa olla jo meidän boomereiden hallitsemaa.
Eroja on puheessammekin, kun me olemme palauttaneet Lyijykynällä huolellisesti tehdyt kotitehtävät ruutupaperilla. Te olette vain häntänneet ne sisään, tai kun me perustelemme asiaamme, niin te pruuvaatte pointtiin. Mitä se sitten tarkoittaa? Hyvät kuulijat, en halua pilata juhlapäiväänne, mutta te ylioppilaat joudutte osaltanne kantamaan myös maailman taakkaa harteillanne. Katsokaa silti eteenpäin, aina vain eteenpäin ja uskokaa hyvyyteen. Teillä on yksi merkittävä voima ja vahvuus, joka auttaa tämän taakan kantamisessa. Mikä se voima ja vahvuus on? Se on sivistys. Jakakaa sitä kanssaihmisille. Sillä sivistys on sellaista, mikä ei vähene jaettaessa. Päinvastoin sillä on tapana kertaantua. Sivistysvaltio muodostuu sivistyneistä ihmisistä. Sivistysvaltio ei laita rajallensa aseita muuta kuin puolustaakseen tätä sivistystä ja sivistyksen tuomaa vapautta, jonka se on rakentanut. Olette ylittäneet lähivuosina korkeita kynnyksiä. Lapsuus ja nykyiset opinnot ovat jääneet taakse. Katsokaa ylioppilainakin maailmaa uteliaana. Käyttäkää sen tuomat mahdollisuudet ja tehkää hyviä valintoja. Elämän realismia on, että joskus tulee askel taaksepäin tai ainakin sivulle. Mutta toisaalta ne harha-askeleet vahvistavat ja seuraavaksi tulee tilaisuus ottaa 2 tai jopa 3 askelta eteenpäin. Meitä ei aina varjoista huomata, eikä edes sankariteosta saa kiitosta ja kunniaa. Mutta nämä teot kantavat meitä kaikkia eteenpäin. Olkaa realisteja, uskokaa unelmiinne. Kun johonkin hyvään oikein uskoo, niin sillä on tapana toteutua. Muistakaa, että parhaat asiat elämässä ovat ilmaisia, kuten esimerkiksi unelmointi, yhdessäolo läheisten kanssa ja ystävät. Jokainen kivi on jalokivi. Olkaa uteliaita ja hämmästelkää vieläkin, miksi ne muurahaiset aina vaan rakentavat. Me ihmisetkin rakennamme ja maailma ei tule valmiiksi. Mutta käyttäkää siinäkin rakentamisessa sivistystänne hyväksi, että maailmasta tulisi parempi ja aina vaan parempi. Päätän puheeni samoihin sanoihin kuin alussa mainitsin. Nyt on juhlan ja kiitoksen aika. Haluan lopuksi kiittää rehtoria, opettajia ja lukion muuta henkilökuntaa, sillä me kaikki olemme kasvattajia ja mahdollistajia. Lämpimät kiitokset muille ylioppilaiden läheisille ja yhteistyöstä ja kaikkien kannustamisesta. Teille ylioppilaille lämpimät onnittelut ja Jumalan siunausta.